Aamupalakalenteri. Ja oikein hyvää huomenta. Se olen minä, Daldoni, ja tervetuloa taas Aamupalakalenterin pariin. Tänään on joulukuun 17. päivä, eli avataan 17. luukku täältä tonttulakista. Ja täällä on jonkun verran lapposia vielä jäljellä, ei enää paljon, mutta vielä jaksetaan vielä kuvata monta luukkua enää jäljellä. Jees, sitten otetaan tätä lappunen. Tämmönen lappu tuli. Ja meidän 17. luukku on pahtoleipä sipulilla. Okei, otetaan se. No niin, ja tässä mä otin tämän leivän tähän näin. Sitten mulla on tässä sipulia, joo, mä pistän jonkun verran tämän leivän päälle. Mä ekaksi kuorin tämän, sitten katsotaan myöhemmin. Tässä on sitä leipää, ja sitten mä kuorin tämän sipulin osa pois. Nyt mä leikkaan pikkusia paljon tällä veitsellä, vähän paljon tonne leivän päälle, vaikka tämmösiä semmosia pieniä, mä tiiä. Tämmösiä. Okei. Tässä on sitten sipulin leivän päällä, Joo. Mihin mä oon taas ryhtynyt? Haaste oot aina vastaan. Vitsi. Ei kukaan halua syödä sipulia. Se itkettää. Ei vitsi. Kenen idea edes syödä sipulia leivän päällä? Se ei ole terveellistä. Tai on se terveellistä, mutta sipulia ei voi syödä leivän päällä. Se itkettää. Voi vitsi. Ota uudestaan. Mä yritän tätä syödä. Jos mä syön pelkkä sipuli, se on hyvä asia. Eiks niin? Hyi vitsi! Ei se paljon voi syyä. Se nyt tekee raakana. Mä oon valmis. Mä luota. Ei kyllä mä. Sipulia leivän päälle annan arvosanaksi 0/5. Ei mene jatkoa. Ei sipulia voi syödä raakana. Ei sitä voi. Mennään sitten huomenna 18. luku parissa. Ja silmi nähdään. Se oli Dallin tässä näin, ja se olisi asti huomiseen.